sitten onkin suunta pohjoiseen päin Rovaniemelle. Mariana on sitten samaan aikaan Rovaniemelle kuin miekin. Siitä matka jatkuu. Ja vihdoin Marianan kanssa tavataan. Lämpö keskaria. Rovaniemeltä mennään tonne Sodankylään. Sieltä mennään Ivalaan. Sieltä mennään Inariin ja Karikasniemelle seuraavana päivänä. Nyt ollaan Sodankylässä. Moikka! Mikä se on? Oi! Heippa! Pia, mun serkku, tekee meille tällaista vietnamilaista salattia, niin kuin se oli. Joo. Ja Inka hommaa kaljat tässä saamen puvussa. Ja koruja ja... Martsun ilme kertoo kaiken. This is my home, this is my heaven, this is the earth where I belong. And if you are rooted always, it comes in the mountain, you're not worthy listening to this song. Ladies and gentlemen, I've come to tell you that in order to be a Sami, I have to break the law. I have to break the law. Ihana aamupala. Jos saat banani syö ja sitten me lähdetään syömään lisää. Ja kohta matka jatkuu. Mariana laittaa. Sitten. Kill the bison, take out the reindeer's land. Golden iron, blood on greedy hands. Täällä näen sitä mummolassa meidän äitin
syntymäkodissa, tai siis tässä nyt on Tenon eräkievari, mutta se on niinku ei alle kilometri tohon suuntaan. Tämmöstä täällä on. Tää on vähän niinku Meidän heimokokous. Big Fat Greek Family. Saamelaiset on vähän samanlaisia. 'Cause we are still here. We are still here. We are still here. We are still here. These are not to blame. That's a loss of freedom, mothers say. We are still here. We are still here. Yeah, we are still here. We are still here. Tuolla ei autossa. Mennään kohta syömään. Me tilattiin viinit tyttöjen kaa ja kaikki on taas mobiililla. Me ollaan tämmönen mobiiliperhe. Some-ihmiset. Ja nyt jatketaan matkaa. Täällä alkussa tää on vettäkin. Me päätettiin, että me jäädään tonne Rovaniemelle yöksi. Me lähdetään Rovaniemen yöhön. Oot valmis? Me on valmis. Oot sä valmis? Olen valmis, lähdetään. Sarita! Hui! Kawaii! Kaija! Hii! Kawaii! Nyt nukkuu hotelliin ja aamulla sitten aikaisin lähdetään Ouluun ajeleen. Nyt on sitten nukkumaan menon aika ja meidän hotellihuone on tämmönen ihan kiva joku reindeer hotel. Että kauniita unia maailma. Yeah.